Juoskaa kovaa. Silviisi on jäljestäpäin parempi fiilinki. Mut järki käres. Sitä varten on suot ja purot ja jyrkänteet mettää pantu, ette niitte tykö pysähdyttää. Katotte missä ootte. Eiks? Niin. Kädet kartalle! Tuomo, missä me ollaan? Odota vähän, ei mitään paniikkiä. Ensimmäinen rasti. Äiti kulta, sä oot taas ihan omissa maailmoissas. Ei se oo kuin vuosi. Sitten te muutatte takas mun luo. Ei se ollut vaan vuosi. Sitten Vesat muuttaa takas mun luo. Yhden vuoren sitä nyt on vaikka airanseipää.